mä kuvaan tän loppupäivävideon ja... Tosi paljon anteeksi, kun ei ole tullut pitkään aikaan video. Niin, koska ei ole ollut aikaa, koska koulutkin alkoivat. No, siitä mitään 2-3 viikkoa ainakin, kun koulut alkoi. Niin. Mutta arvatkaas mitä? Mutta tämä minun pestikseni tulee meille tänään yöksi. Jee! Joten sen takia me kuvataan, että on vähän kiinnostavampaa aika sille. Joo, minä teen nyt jonkun. Me haluttiin näyttää kello jotakin, mutta koska ne unohdettiin aamulla. Niin, nyt me kuvataan sitä. Se mun bestis pyytsää mua ja mä sit kuvaan lisää, kun me ollaan kaupassa ostamassa herkkuja. Nyt me ollaan Viltellä ja... Miten koirat haukkuu, kun se tietää, että me tullaan? Terve! Eli jos ette kuullut tuossa pihalla, niin siis me ollaan nyt täällä Viltällä, ja jos ette kuullut, niin mä tuun tänne yöksi. Silloin ulkona. Mutta nyt mun on pakko mennä vessaan. Niin me ollaan vähän pelattu äsken Simsia. Niin me unohdettiin kuvata, kun me pelattiin Simsia. Ja nyt me lähdetään ostaa niitä karkkeja ja sipsiä. Me otetaan siis 2 isoa pussia sipsiä ja jotakin karkkia. Koska... Hei, tuossa on hampis. Noniin. Kerro. Sen takia mä kyytsäsin Viltää, koska muuten mä en ois voinut kuvata, koska mulla olisi ollut Eli se ei voinut sen takia kuvata, koska sillä olisi ollut... Nyt me lähdettiin kaupasta ja lähdetään meille päin. Ja sitten me ollaan totuttava tehtävää. Tää äsken meni jotenkin silleen niinku pimeäksi tullut. Jos ei teillä näkynyt, niin... Pizzaa. Siis tuli katsoa sitä yhtä mun ääntä. Me nyt aletaan siivoamaan. Niin kuin näkee aika sotkuista. Tää on aika sotkusta. Niin, ja hän soittaa omalle manilleen, joten... Nyt on aamu Ja kertooko se ilta? joo, niin nuo pallovalot alkoi vilkkua yöllä, kun me maattiin. Tässä mun sisko makas Ja toi peili. Me ei nyt ruveta kertomaan sitä kauhutarinaa, mitä me siksi luultiin, koska me ei haluta pelotella teitä. Ja se voi olla totta ja se voi olla, että se ei ole. Koska jotkut voi olla meitä nuorempia ja niitä alkaa pelottaa. Niin, me ei haluta niinku, että ketään niinku tulee kummaa silleen. Meidän sydänsipsejä. Eli siis me kiljuttiin, me huuttiin